Joo. Mä pelaan nyt vähän Madbot 24, hyvä peli. Tai hyvä ja hyvä, ihan ok. Siis vittu. No mulla on vähän rahaa. Ton verran rahaa. Jotain jonkin verran. Mulla on pari päkkiä täällä, jota me avataan. Täällä on pari päkkiä. Aloitetaan eka tommosella 80 plus kortpetillä. Jaha. Mä oon aika paljon pelannut tätä. Mulla näkyy tuolla kortit. Ja niin. No sieltä tuli joku meret. Aika joku maalivahti. Sitten avataan joku pack. Vaikka ei tuu hyvä. Korea, uusi. Sitten avataan 2 special packia. Aha, tommonen. Quartzkelia. Sitten avataan toinen. Jaa. No uusi, joku Vangsguardi. Siinä näkyy statsit. Pariisissa pelaa. Tai Pariisi on kotikaupunki. Eikö siis, niin. Siis siinä joukkueessa pelaa. Okei. Kyllä me varmaan lähdetään tämmöisellä kuin Carter. Otetaan tosta Source Player. Mä en ala avaa näitä, nää on ihan huono päkkejä. Otetaan täältä semmonen päkki kuin toi Double Special Pack. Katsotaan jotain hyvää. Argentiina Bardeal. Ihan surkea. Sitten voitais avata tommonen kuin... Otan tollanen. Neve 87-91 Big Packi. Okei, otetaan... Kyllä me lähdetään varmaan... tällä. Real Madrid. Guler. Sitten otetaan tollanen Special 8892 92 Big Pack pikki. Otetaan tommosia tuli. Tommonen, mut mä veikkaan, että me lähdetään tällä Alejandralla. Tuossa näkyy statsit, pelaa Manchester Unitedessa. Siis tuo on joukkue, sit se pelaa Premierissä ja Argentiinassa. No niin, ja sitten otetaan Special Cardi. Jotain hyvä. Joku ihan outo. En oo ennen nähnyt tämmöstä korttia. Joku Probia. Missä se pelaa? En tiedä, hän osaa sanoa. Italiassa. Ei. 88 plus päkki. Okei. Katsotaan. Tuolta. Furland. Hyökkää. Superpikki. Otetaan superpikki. Neymar. Mä kyllä Neymari ota. Mulla on se. Otetaan toi. Mä en tiedä mikä toi on. Joku maalivahti. Joku paska. Eiks niin? Toi sitten tästä jotain hyvää. Tsaha. Otetaan Perisik. Noin. Sitten otetaan 48184 pikki. Okei, me otetaan tää Tseate. En tiedä, liikue 1. Otetaan sitten 2 special packia. Sitten otetaan se 47782 pikki. Joo, me lähdetään ylimmällä. Mariana Kerraa pelaa Espanjassa ja en tiedä noita yhtään. Noniin, siinä oli päkit, mutta sit me mennään vielä... ootas nyt, missä se oli? Sitten mulla on 12 tonnia täällä jotain juttui. Niin katsotaan tästä joku semmonen hyvä juttu, mikä vois olla. Mistä vois tulla jotain hyvää. Otetaan 1 $. Me otetaan
toi. Noin. Noniin. Sitten otetaan, mulla on 16 senttiä. Sitten otetaan toi X4 Random Special Pack. Okei, nomine, eikö toty? Jotain hyvää. Okei. Chelsea. Hyökkääjä. Ei, mulla on tää joo, fuck. No, ihan hyvä. Kerre. En nähnyt statseja, mutta joo. Noniin. Siinä oli noi packit. Sit mennään kattoo se yhden niin. Ja tossa on toi, siinä näkyy hinta. 6,5 miljoonaa. Ja otetaan täällä se. Otetaan tuolta se päkki. Mimmonenkohan se oli? Se oli 90 reitti. Olisiko ollut tämmönen? Se oli tää. Nedved. Ei mun mielestä ollut, ei ollut. Eikö oliks tää? Oli. Ei ollut mikään näistä. Vaan se oli semmonen... Tämmönen. Ei. Mun mielestä oli joku semmonen vihreä vastainen. Ja sit se oli tuon vastainen tai joku semmonen. En mä muista. No katsotaan tätä. En mä muista mikähän se oli. Katsotaan täältä. En muista missä se pelasi, mutta toi... Joo. Katsotaan mitä me saatiin. Joo. Yksi hyvä. Mut sitten otetaan silleen, että toi... Meikäläinen nostaa täällä nytten. Aha, täällä on vielä tämmönen. Katsotaan tästä. Okei. Otetaan... Siinä näkyy näitä paljon. Me lähdetään kyllä. Eikö se taas olla joku semmonen ruskeihonen? Okei, en tiedä. Mut otetaan skip. Englannin... No voi paska ikärinne. No niin, katsotaan mitä täällä löytyy. Katsotaan mitä ostetaan. Modrikki. Me ostetaan kyllä. Me ostetaan tämä. Nois tuoni. Meillä on nyt se. Sitten ostetaan. Meillä on vielä rahaa. Ostetaan tää. Aika vähän kyllä vaan sanoa. Noin, nyt meillä ei ole rahaa. On sulla vielä rahaa, mutta No ei vähän. paljon. Mutta sit mennään kattoo toi. Mutta tää video alkaa olla tasa. Melkein meni kaikki rahat, mutta mitä piditte? Pistäkää kommentteihin. Avataan vielä yksi 80 plus Goldback. Ei tällä tuu rahaa. Noniin, mutta se oli siinä. Moikka! Muistakaa tilata ja tykätä, painakaa motin nappulaa. Moikka!